Joukkueella on ollut nyt kokoonpanossa muutoksia ja ollut sairaspoissaoloja jonkin verran. Mikä on tämänhetkinen tilanne? No ollaan parempaan päin menossa. Ehkä todennäköisesti varmaan kaikki runkopelaajat on sunnuntaina käytettävissä ainakin jossain rooleissa. Että kyllä tässä on nyt syöty paketti kaupalla Imodiumia niin sanotusti. Rauma kävi Lappajärvellä tuossa toukokuun puolella ja vei ottelun nimissä 2-0. Mitä ajatuksia jäi tuosta pelistä? No tasainen tiukka vääntö oli sillä lailla ja mun mielestä sanotaanko, että hävittiin ehkä omaan huolimattomuuteen. Että aika paljon me niinku sisäpelissä tehtiin takapaloja ja kannustaneita lyöntejä. Okei, niitä on tullut sen jälkeenkin, mutta sama homma oli vähän ulkopelissä, että räpyläreunasta tuli useita juoksuja ja sillä lailla niin Raamo sai aika helpolla juoksuja. Et sen jälkeen ollaan mun mielestä niin parannettu ulkopeliä ja jos pystytään niin sisäpelissä nyt petraamaan, saamaan kärkiin toimimaan ja tilanteita sitä kautta, niin mä luulen, että meillä on kyllä ihan hyvät saamalla sunnuntaina menestyä. Raamo on mun mielestä tänä vuonna niin kuin sanotaanko, että sellainen positiivinen yllätys sarjassa. Että tietysti joukkue aika paljon muuttui viime vuodesta ja runkopelaajia poistui ja tuli uusia toki Superpesistä taustaisia pelaajia joukkueeseen takaisin mukaan. Niin on siihen nähden niin pelannut mun mielestä aika pirteästi ja ennakkoluulottomasti ja noussut uusia huippupelaajia meidän Lehtisen muodossa muun muassa. Että, hankala ja haastava vastustaja, varsinkin kotona osaa pelata hyvin ja muutenkin vaan ulkona ihan mun mielestä hyvää peliä. Että hyvä joukkue, ennakkoluulota ja varmaan semmoinen vähän niin kuin tietyllä lailla saavat paineettomasti pelata, kun ei sillä lailla ennakkoa ole ollut mitään odotuksia ulkopuoleltakaan. Tosi haastava. Oikeastaan muulla sanalla osaa sillä lailla kuvata, että yllätyksellinen ja on kuitenkin menestystä tullut peleissä ja on tullut voittoja ja ihan ansainnut varmaan ne pisteet, mitä tähän mennessä on saanut. Ketä pelaajia pitää katsoa tarkasti? Mä jatkan tuosta nyt. Ketkä pelaajat pitää ottaa erityisen tarkasti huomioon sunnuntaiottelussa? No sisäpelissä on tietysti heidän ihan ehdoton ykkösnimi ollut tänä vuonna Lehtisen meidän, joka koristaa sinne siitä, että on ollut vahvalla vaihtotilanteen palaamisessa ja on myös juoksuja jonkun verran. Se nyt tullut niin ensimmäisenä nostona ja varmaan semmoisena tärkeimpänä nostona. Tietysti Miia Tervonen äitiysloman jälkeen isoon rooliin kuitenkin takaisin palas ja on varmaan niin tärkeä pelirauhoittaja siinä ykköstilanteen vaihtajana kautta eteenpäin. Että ne nyt niin nousee sisäpelissä mun mielestä ehkä ylitse muiden. Sitten ulkopelissä ei ehkä niinkään nyt sellaisia selveitä, että kaikki on niin kuin aika tasaisen hyviä suorittajia. Voisi jopa sanoa, että ehkä Karoliina Koski itselle on sellainen jäänyt mieleen niin hyvänä ulkopelaajana ja nyt tullut takaisin kokoonpanoon loukkaantumisten jälkeen. Niin ulkopelistä ehkä hänet nostaisi lievänä yllätyksenäkin ehkä. Lavettarien sisäpeli on ollut ajoittain hieman tukkosta. Onko löytynyt avaimia, miten sisäpeli lähtisi pyörimään paremmin? No mä itse ajattelen sen niin, että jokaisen pitäisi vaan keskittyä niihin omiin hyviin suorituksiin ja tietää, mitkä on omat parhaat lyönnit ja lähteä lyömään niitä. Lavettaret on pelannut jo Raumaa vastaan, kun Rauma kävi Lappajärvellä nappaamassa 2-0 voiton. Mitä fiiliksiä jäi Feran joukkueesta? No Rauma on aika tasainen joukkue, että siellä on tytöt on aika tasaväkisiä sillä lailla, että siellä ei mitään heikkoja lenkkejä ole. Ja me annettiin heille Räpylästä aika paljon juoksuja. Oli tasasta peliä silti, että kun saadaan omat räpylävirheet pois, niin mä luulen, että me ollaan sitten vahvoilla kyllä sunnuntaina Raumalla. Ja sitten vielä, millaisen joukkueen haluat nähdä loppukautena? No mä toivon, että me ollaan aggressiivisia, luotetaan itteemme, kun me osataan paljon. Mutta se, että me saataisiin tuotua vielä kentälle, se meidän osaaminen ja se, että lähdettäisiin niin rennosti pelaamaan, ei liikaa puristaa sitä mailaa. Ja ulkokentälläkin niin me osataan paljon, niin näytettäisiin se nyt kaikille, mihin meistä on.